Joo. Eli toivottavasti mikki on päällä niin edelleen. No, samapa se. Eli huomenna ilmeisesti on tulossa sitten se tosi iso päivitys, se 1.10. Ja mä yritän vähän katsella, että mitä kaikkea siinä on, ja sitten tehdä siitä suomenkielisen version, että mitä kannattaa tehdä ja niin edelleen, siis sellainen niin kuin alkuun, vaikka siis se tulee tietysti olemaan mun preferenssi, kun meitä vähän keskustella esimerkiksi klaanilaisten kanssa ja sitten vähän lukea siitä ja niin edelleen, että se, mitä työpäivän jälkeen ehdin, että pääsis vähän sen niin kuin kiinni siitä, millaisessa sellaisessa patchissa tulee, kun siinä tulee ne ekumet muuttuu niin paljon. Eli sellainen olisi niin kuin tarkoituksena tuossa tehdä, katsotaan miten aika riittää. En lupaa sitä, mutta yritetään tehdä. Eli tässä nyt on vasta joku gameplay taustalla, minkä mä nyt tuosta satun olemaan eilen pelattu. Eli sellainen olisi tulossa tuossa, niin otsikoin se varmaan sitten 1.10 update tai jotain muuta sinne päin. Ja tämä on siis 1.09 jotain, whatever. Ja nyt tuossa on vuotta tullut pelattu tosi vähän, koska tuli kaksi sellaista peliä ulos, mitä mä tuossa halusin pelata. Eli Final Fantasy Remake, sen mä pelasin läpitte, ja se on myös Aadella pelattu läpitte. Ja sitten Tsushimaan kummitus, eli Ghost of Tsushima, tuli kans aivan loistava peli, mutta vähän liian helppo. Mä odon sen edellisen videon jälkeen Aadelle, ja mulla ei ollut siis minkäänlaisia ongelmia siinä, se on vähän liian helppo peli pelata, niin toi sitten mulla olisi sellainen kuin Sekiro Shadows Die Twice, olisi tosta vitti ampua. Se on todennäköisesti paljon hankalampi, niin että ehkä sieltä tulee jonkun verran pelattua. Ja tietysti sitä kodia on tullut pelattua kanssa jonkun verran, sekin sai järkyttävän ison päivityksen ihan kohtaleeksi, siinä kautta siis on vitonen. Eli pelattava olisi, aikaa ei. Eli toi botti on jäänyt vähän vähemmälle, mutta siis itse asiassa aika paljonkin vähemmälle. Mutta kyllä tämä silti mun niin sanottu pääpeli on. Eli vaikka tästä tulee pidettyä välillä taukoa, että jaksaa sitten pelata vähän enemmän, niin se pakko väliin pitää taukoa. Ymmärrätte varmasti kaikki, että jos jotain peliä pelaa paljon, niin siitä on pakko saada joskus taukoakin. Ja nykyään mun peliaika on ihan siis lastenkengissä verrattuna siihen, mitä se joskus on ollut. Et silloin aikana, kun Vovia pelasi aktiivisesti, niin se 14 tuntia ei tottunut missään. Nyt se on 2 tuntia, alkaa olla ihan ehdoton maksimi. Sitten noista, mitä muita pelejä on tulossa, niin Cyberpunk on tulossa, mutta se tulee vasta myöhemmin vissiin marraskuussa. Eli sillä ei ole minkäänmoista kiirettä. COD-tulemaan tulee pelattua jonkun verran, mutta sekin on nyt alkanut pikkuhiljaa jäämään. Että vähän sellainen pieni suvanto on noissa kaikissa peleissä. Ja se huomaa sitten myös pelaamisen tasosta, eli tavallaan tämäkin on taitoilla sillä tavalla, että taidot häviää, kun ei treenaa tarpeeksi. Eli totta kai sellainen perussysteemit onnistuu, mutta sellaisia tiettyjä mokia tulee tehtyä kyllä. Eli tollaset on niinku tännetkin noi tilanne. Tässä pelaamisessa, tässä botissa näin yleisesti ottaen. Mitä sitä sitten ottelussa tapahtuu? Ollaan häviöllä. Piti oikein kaikesta tuosta ylhäältä, että missä mennään. Sitähän tulee muuten uudet puolalaiset kanssa, eli lisää siemakujakoa. Niin, kyllä mä sen linjan aloitan, mutta mä en taas pidä mitään kiirettä siinä, että tällä hetkellä on siis sellainen, että ei mitään jaksa aktiivisesti grindata, ja Steel Hunters on tulossa kanssa, eli niitä bondeja, tokeneita pitää kans käyttää, ja bondit muuttuu, niin miten niitä saa. Eli että paljon muutoksia tulossa. Se mitä mieltä mä olen, sille ei ole itse asiassa yhtään mitään väliä. Wargame tekee niin kuin Wargame tekee. Ja sen kanssa on elittävä, jos tätä peliä haluaa pelata. Eli yksilön sanavalta tässä vaiheessa ei ole mitään. Yritän pelastaa meidän ajatoja. Niitä lähti EBR ja 13.75 lähti hakemaan meidän ajatoja. Mä lähden hakemaan niitä. Kato, no niin, meidän aiti ampui toisen myös täällä.
sekin pelastu. Ja sitten noita ampui kaupungista meikäläistä. Toivottavasti ei osumaan mun sinne vaan heittolaukauksen. Nyt me ollaan päästy pikkaupungista läpi, jota on nyt 90. Eli aika tasaneuvottelu siinä vaiheessa. Tästä on iski vetää läpi, mutta mä mielellään haluan tuonne pohjoiseen auttamaan mun spotterangeli tohon. Ja mä tuun keskittymään totta kai niin siis kaikki mun paitsi TD-hin. Eli niistä ei kun mennä tästä TD-hin ja muut, niin mä kysyn joltakin, että jotain niin vaikka. Eli koska mä en tiedä, että tässä pelaa. Au! Hajotti mua. On ikkä tässäkin tää viimeinen kerta pois. Niin saadaan tää tasoihin. Luotin siihen, että nopeus riittää, että se ei osu. No, siellä on pantteri, jolla ei ole paljon hipaleita, ja takana on Ferdinandi. 11-11. IS-32. Hujaa meille. Riittyminen läpitte. Ja sitten tässä vaiheessa niillä on kaupungissa 95 ja 45 TP. Meillä on aika kevyt line-uppi, eli ja johdetaan. Lähdetään hakemaan, päästään monelta puolelta, tuolla on type 62, toisella puolella mun eniten pelata tankkini ja toisella puolella on sitten minä. Se on kuollut. Se ei vaan tiedä sitä vielä. Boom. Ja sitten, nyt me johdetaan. Niillä on enää, 4-5 on tuolla, yllätti. 9-5 on tuolla ja vedäs mun telan yöti. Hyvä laukaus. Ammutaan takaisin. Ha. Ja nyt te suojaan kummaltakin, eli toi se on tarkoitus. Aikata mä lähdin valoistakin pois. 4-5, 9-5, jos ne olisi ollut yhdessä, ne olisi ollut tosi vaikea ottaa pois. Mun ne on täysin yksin. Mä pystyn ottaa jopa osumaan no en tiedä. Otetaan iskelle. Ja nyt meni kultakuulat sisään. 4-5 tuli takaisinpäin. Mutta tää alkaa olla liian heikkona. Ja sit ois 4-5. Mulla hipaita ottaa osuma. Tää on ehkä sellainen, missä on soittu käyttää kultakuulia jotenkin. Käydään tähän ja odottaa, että se tulee meidän apu. Mulle tulee apujoukkoja. Ah, se ampuu sen tuijani. Ja näin. Mutta tällainen ottelu tähän väliin. Ja meitä jää henkiin 2 light tankkia. 2 pemmit light tankkia. Ei huono. Ei huono ollenkaan. Eli tällainen näin. Ja mulla muistaakseni tää ottelu loppukin tossa jossain laitettuna. Ehkä. Mut sitten sellaista olisi luvassa tossa noin. Ja sit toi kodista varmaan tulee yksi video, minkä mä tässä on. Koska olen pelannut sitä ja sitten tuosta Ghost of Tsushimasta nyt sillä nyt katsoja, niin ei siitä varmaan tule enempää. Juu. Olikas siinä kaikki, mitä mun pitäisi sanoa tällä vaiheessa? Joo. Sovitaan näin, että siinä oli. Jos jotain jäi, niin se tulee sitten seuraavaan tai edelleen. Mutta toivottavasti mulla olisi aika intoa tehdä se video. All right. Yes. Eli tässä on tää LT-ottelu. Tuossa aikaisempi LT-ottelu. Se nyt ei mennyt niin hyvin. Mutta sit tuli ihan selkeä häviä. Mutta anyway, niin tää ottelu, niin tää oli oikein kiva. Eli mut piti ampua kultaa, se oli sellainen, mikä sytti pikkasen. Ja Team Square Bensa. Balanceja. Se veti vielä paremmin kuin minä. No, on se kovempi toki. Ai, tämä on joku Suomi-klooni. Suomi-klooni. Tunne, jos mä täältä ketään. Tuonko se vissiin joskus pelannut, kun toi on tuolla. MC Tankin mä tiedän, kyllä. Steel Warrior, joo, tiedän. Veda on ainakin yksi pilta entinen spoppilainen.
Odemani, joo. Alussa on ne taulussopuleissa muistaakseni. Tässä on tämä tämänhetkinen ottelija. Kyllä ainakin muuta on tunnen, mutta tuollainenkin klaani. Enpä tiennytkö tuosta klaanista vielä. No nyt mä tiedän. Nyt mä tiedän. Joo, se nappas konepöytä eti. Mut joo, 95 taakke päästiin, Ferdinandin taakke päästiin. Ja sitten se, no tosta nyt ei enää hirveästi, mutta... Jees, oikein kiva ottelu. Näin.